Tervetuloa Hämeen kauppakamarin studiolle. Tämmöisenä kesäisenä päivänä meillä on aika mielenkiintoinen aihe, eli kesäinen vahdinvaihto. On hienoa saada tänne studioon tuore toimitusjohtaja Anne paikalle. Ja itse asiassa lähdetään Anne heti. Siis sulla on jo viikko takana toimitusjohtajuutta, niin mitkä on ensimmäiset fiilikset? Vähän niin kuin Rooma EM-kisoista, niin ensimmäinen kommentti ekasta viikosta. Eli urheilijakysymykset, miltä nyt tuntuu? Oikein hyvältä tuntuu tosiaan viikko takana ja vauhdikkaasti päästy tässä liikkeelle. Ja täytyy kyllä sanoa, että olen äärimmäisen innostunut ja motivoitunut tähän uuteen hommaan ja saan nyt kipparoitavaksi erittäin hyvin johdetun ja hoidetun kauppakamarin, niin mikä se on sen parempaa, ja pääsen nyt oman kotiseudun elinvoima-asioita edistämään ja kehittämään. Ja miettii, millaiseen aikaan sä oot tulossa, niin ei ole ihan maailma sellainen, mitä se oli 9 vuotta sitten. Ei ole maailma sellainen, mutta ei ole myöskään maailma sellainen, mikä se on ollut ehkä 5 vuotta sitten, kun mietitään, että meillä on valtavan isot niin sanotut mustat joutsenet tässä ollut pandemian ja hyökkäyssodan myötä, mitkä on sitten tietenkin laajasti vaikuttanut ihmisten elämään, yritysten elämään ja toimintaedellytyksiin. Mutta kyllä minussa elää sellainen optimisti, niin mä tulkitsen semmoisia hiljaisia signaaleja, että oltaisiko me tästä nyt lähdössä kuitenkin talouden ja elämän suhteen pieneen nousuun, että katsotaan sitä valoa siellä tunnelin päässä. Tuo on hyvä, siis mä mietin silloin noin 9 vuotta sitten, kun aloitin, niin silloin oltiin päästy vihdoinkin siitä 2008 taantumasta, joka kesti Suomessa tosi pitkään. Mutta se, mikä jälkikäteen voi miettiä, että siis Krimi oli vallattu ja sitten Donetskin aluetta ja muuta. Me ei ymmärretty varmaan sitä, että miten vaikuttava asia ja miten se koko maailman ja ennen kaikkea Eurooppaan vaikutti toi Venäjän hyökkäys. Mehän jatkettiin kuitenkin aika normaalisti esimerkiksi Suomen ja Venäjän suhteita. Mäkin olin järjestämässä suurlähettiläälle niin Kanta- kuin Päijät-Hämeessä tämmöisiä tilaisuuksia ja se jotenkin, sitä ei vaan tajuttu. Ehkä siinä kaikki osittain nukkui vähän jonkunlaista ruususenunta, että ei ymmärretty asioiden niin kuin syy-seuraussuhteet, mitä me nyt nähdään. Jälkiviisastelua aina sitten voidaan tehdä. Joo. Sitten toinen asia, silloin oli tapetilla ilmastoasiat mun mielestä selkeästi enemmän kuin juuri nyt, ja kuitenkin mietitään, että siis ilmaston lämpeneminen, nähdään koko ajan järkyttäviä kuvia napajäätiköistä, alpeilta, joka puolesta. Miten sä näet tämän? Siis No tämähän on yksi isoimmista meitä niin kuin maapalloa uhkaavista uhista. Se on ihan selvä asia. Esimerkiksi nyt just nämä niin kuin napajäätiköt, mutta enenevässä määrin me nähdään erilaiset niin kuin sään ääriilmiöt, mitkä sitten ihan niin kuin päivittäisessä arjessa esimerkiksi nyt vaikuttaa yritysten näkökulmasta siihen, että mistä me tavaroita hankitaan, mitkä logistiikkareitit on käytettävissä, jos meillä on tulvia tai hirmumyrskyjä, trompeja, mitä vaan. Mutta sen sijaan, että me ollaan semmoisessa uhkakuvien maailmassa, niin mun mielestä ilmastonmuutos on kuitenkin samanaikaisesti elinkeinoelämälle valtava mahdollisuus. Eli me tarvitaan niitä niinku uusia innovaatioita, millä me sitten sopeudutaan siihen, ja sitten tietenkin se, että no miten me sitten sitä hiilidioksidikuormaa sitten pystytään pienentämään. Ja tämähän on sellainen teema, että Suomessa on arvioitu, että sellainen 270 miljardia on se niin kuin kaavailtujen investointien arvo pelkästään Suomeen. Niin sehän on, että samanaikaisesti kun se on niin kuin uhka, niin se on valtava liiketoimintamahdollisuus monille yrityksille. Ja tulee mieleen ensinnäkin tuulivoima. Kyllä. Siis meillähän on yllättävän paljon, taitaa olla joku 3600 tuulivoimalaa
ensi vuoden lopussa. Eli se on noussut. Just. Ja aurinkopuistot, aurinkoenergiapuistot. Mutta kyllä mä jatkossakin, niin tämä on kyllä teema, joka varmasti pitää näkyä. No sitten tietysti ehkä se vakavin koko Eurooppa, lähes koko länsimaat, väestön kehitys. Siis se on järkyttävää, että Suomessa se on tullut siis, ollaan siellä alle 45 000 ja silloin kun tämmöinen eläköityvä kaveri syntyi, niin meitä 60-luvun taitteessa syntyi yli 80 000, niin se on valtava muutos. Joo, ja väistämättähän niin kuin väestörakenne tulee muuttumaan, mutta siinäkin sitten, kun rajat enemmän avautuu ja meillä tulee kansainvälisiä osaajia, niin se on myöskin niin kuin elinkeinoelämälle kyllä tuo ison hyödyn. Sitten sä toit hiukan jo tämän orastavan positiivisuuden, eli tietysti talous, kolme tärkeitä asiaa, niin kyllähän siellä nyt pohjat on saavutettu, että toivon mukaan, tietysti tuo EKPn koronlasku viime viikolla oli ensimmäinen signaali, että ollaan menossa parempaan. Kyllä. Ja toinen signaali, Kauppakamarin talouskysely, mikä kuitenkin osoitti sen, että 26% yrityksistä näkyy, että kannattavuus paranee seuraavan 6 kuukauden aikana. Pieniä positiivisia signaaleja. Kyllä. Mutta miten Jussi, sä olet tästä näin siirtymässä seuraavaan elämän vaiheeseen ja oot noin 9 vuotta luotsannut Kauppakamaria, niin näin tähän aikaan kuuluu aina tietenkin kysyä niitä 3 keskeisintä pointtia, niin mitkä on ollut semmoisia merkityksellisempiä hetkiä, tapahtumia sun Kauppakamarin uran aikana? Siis eikö saa enempää kuin 3? Sä saat vaan 3. No kyllä tämä oppilaitosyhteistyö on varmasti ollut semmoinen hyvin näkyvä asia, eli kyllä se on meidän alueelle ja koko yhteiskunnalle, että me pystytään hyödyntämään, yritykset pystyy hyödyntämään osaajia. Ja ennen kaikkea, että se kilpailu isojen kasvukeskusten, Helsinki, Tampere, nykyisin jo Turku, niin miten me pystytään pitämään nämä osaajat meidän alueella. Ja se on pitkälti yrityksistä kiinni, että aloitetaan se jo sieltä harjoitteluvaiheessa, kesätöitä tarjotaan ja lopputöitä. Tämä on mun mielestä niin kuin varmasti se ykkönen. No toinen on se, niin kuin tuossa puhuttiin tästä väestön kehityksestä. Ilman työperäistä maahanmuuttoa, niin tässä ei ole vaihtoehtoja. Ja tämä on ollut meillä tosi vahvasti esillä se, että se asennemuutos ja se, että rakennetaan tätä yhteiskuntaa siten, että me otetaan näitä, Kauppakamarissa puhutaan osaamisperusteisesta maahanmuutosta ja sen eteenpäin vieminen ja se asennemuutoksen aikaansaaminen. No sitten se on vaikea jo tämä 3. pointti. Kyllä tuo turvallisuustilanne on tietysti semmoinen, että vaikka tämä nyt ihan loppuun, tämä varautumistoimikunta ja oikeastaan korona muutti jo meidät vähän semmoiseksi kriisiorganisaatioksi, että me pystytään toimimaan silloin, kun yhteiskunnassa on kriisejä. Ja siinä mä olin ylpeä, että me saatiin niin paljon, meillä oli yli 20 asiantuntijaa muun muassa korona helpdeskissä ja auttamassa yrityksiä, kun tuli äkillisesti muutoksia. Ja nyt sitten Venäjän sitten 2 vuotta sitten aloittama raju, raaka hyökkäys, niin silloin myös kun tuli nämä energiakysymykset ja yleensä huoli siitä, että miten yhteiskunta pyörii, niin siinäkin mukanaolo. Ja sitten se pointti, tämä yhteistyö koko meidän Kauppakamarin alueella. Ja siinä mun täytyy sanoa, että tämä oli se ekstra, tämä Hämeen herrus. Mä oon aika ylpeä siitä, että HPK ja Pelikaansiottelussa tuli ihan juttu ja se toivon mukaan jatkuu hyvin. Eiköhän. Niin. Mutta hei, taas niin kuin tasavallan presidentin 3 pointtia, mitkä tulee olemaan sun ainakin alkutaipaleen 3 kovaa pointtia? Alkutaipaleen 3 kovaa pointtia. Nyt täytyy katsojille tässä vaiheessa sanoa, että me ei olla vastauksia etukäteen mitenkään koordinoitu. Kyllä se
ykkönen on ylipäätään tämä yhteistyö. Eli Kauppakamarihan on kuitenkin se liima niin jäsenyritysten päättäjien ja eri muiden niin kuin sidosryhmien välillä. Se on se niin kuin keskeinen ja siihen tietenkin tuun niin kuin jatkossakin panostamaan, että se säilyy vahvana. Toinen pointti on munkin listalla tämä osaaminen ja sen vahvistaminen, mutta ehkä vielä lisäksi ton, mitä sä nostit esiin, niin sitten yrityksissä ihan sen niin kuin päivittäisen osaamisen, liiketoiminnan kehittämisen, että sen tukeminen. Et siinähän niin kuin Kauppakamarilla on valtavasti tekemistä erilaisten niin kuin koulutusten kanssa. Et yhtä lailla se niin kuin meidän tekeminen ja sitten oppilaitosyhteistyö ja sitten juurikin tämä niin kuin osaamisperusteinen maahanmuutto, sen tukeminen. Ja mä uskon, että sitten näillä kahdella niin kuin vahvalla yhteistyöllä, osaamisen kehittämisellä, sillä me saadaan sitä kilpailukykyä, mitä me tarvitaan tälle koko alueelle ja koko maalle. Niin siinä olisi mun Siis tämä kilpailukyky oli se kolmas. Se oli se kolmas. Loistavaa. Hyvä, mutta hei, tässä vaiheessa sitten, hyvät kauppakamarilaiset, niin mulla on hiukan haikea fiilis, mutta toisaalta ihan tyytyväisenä siirtymässä nyt sitten tähän eläkeläiselämään tai jonkin asteeseen. Ehkä se on semmoinen hybridi, joka on modernia tällä hetkellä, mutta on ollut upeata 9 vuotta toimia teidän kanssa. Jäsenystö tekee Kauppakamarin, valiokunnat tekee Kauppakamarin, hallitus tekee Kauppakamarin. Eli tämä on semmoinen yhteisö. Me kasvettiin yli 1200 yrityksen ja yhteisön kauppakamariksi. Me ollaan onnistuttu näkyvyydessä, vaikuttavuudessa. Minusta on hieno vaihe tässä vaiheessa luovuttaa tämä toimitusjohtajuus Annelle. Mä tiedän, että Annella on valtavasti annettavaa Kauppakamarille. Mutta todella niin lämmin kiitos kaikille ja tässä on vielä mahdollista, että mun yritys saattaa liittyä aika pian Hämeen Kauppakamariin, niin mä luulen, että me nähdään kyllä erilaisissa tilaisuuksissa, mutta missään nimessä en anna mitään ohjeita Annelle muuta kuin, että ole juuri oma itsesi ja onnea Anne tähän tehtävään. Kiitos paljon Jussi ja kiitos myöskin tässä kohtaa kaikesta siitä tuesta ja avusta ja kannustuksesta, mitä sä oot mulle tässä nyt sitten viimeisten kuukausien aikana, kun tätä saattaen vaihtamista me ollaan yhdessä tässä tehty, niin arvostan sitä suuresti. Ja tässä vaiheessa sitten onkin aika toivottaa kaikille oikein hyvää kesää. Meidän alueella on runsaasti erilaisia kesätapahtumia, niin eiköhän me siellä törmätä ja haluankin kaikille esittää sitten toiveen, että tulkaa nykäsemään hihasta, niin tullaan tutuiksi ja varmistetaan tämä alueen elinvoiman loistava kasvu, millä uralla se onkaan. Kiitos kaikille. Ja lämmintä kesää.